Hyysholmenin linna on Uudellamaalla Porvoon Yliken tai Yliken kylässä sijaitseva keskiajalla käytössä ollut muinaislinna. Linna on aiemmin sijainnut pieni Pernajanlahden saarella, joka on nykyään maatunut mantereeseen. Hyysholme sijaitsee Porvoon tuomiokirkosta 11 kilometriä itään. Se muodostaa Hyysholmenin niemen kärkiosan, joka on entinen kalliosaari. Kallioniemi on 110 kertaa 100 metrin kokoinen ja se kohoaa yli 10 metriä merenpinnan yläpuolelle. Kallion laella sijaitsee kaksi tasannetta, jotka ovat 7 metriä ja 10 metriä merenpinnan yläpuolella.